Pyyri Veikkausliiga-magasiini ja kannattaa haastattelu. Tultiin tänään tekemään Ilves Kups-peli, joka todellakin pelattiin poikkeuksellisesti. Helsingissä on yksi taas todiste siitä, että miksi tämä liiga saisi alkaa ehkä kuukautta myöhemmin. Peli oli ensimmäinen puoliaika, oli mun mielestä Kupsin hallinta ihan selkeästi. Ja Rasse Karjalan laittoi 1-0 johtoa, mutta sitten Nubissi olikin toista mieltä ja laittoi 2 rysää sisään. Ja Ilves vei sitten peli 2-1. Mennään kuitenkin juttelemaan kannattajille ja kysytään, että mitä mieltä he oli tästä matsista. Paavo, Helsingissä pelattiin tänään ja 2-1 Ilvekselle. Mitä mieltä sä olit matsista? No ei jäänyt kyllä paljon jälkipolville kerrottavaa, mutta Nubissi ratkaisi voiton tänään. Vähän turhauttavaa varmaan Kups kannattelee, ettei siinä oikein ollut järkeä mun mielestä Kupsin pelissä tänään. Uusi egyptiläinen oli kyllä vahva pelaaja Veikkausliigassa. Oot sitä mieltä, että siis Ilveksellä meni tää ihan niinku käsikirjoituksen mukaan? Kyllä tää meni varmaan aika lailla niinku Vissin papereissa oli, että vieraissa pelattiin, mutta hyvä tulos. Mitä sä oot nähnyt, että ketkä on ollut tälle alkukaudesta niitä hyviä juttuja, mitä Ilveksen pelissä on niinku nähty? No Nobis on ollut hyvä. Thomas on tullut hyvänä puolustuslinjaa, nuori jätkä, niin ne on ollut suurimmat onnistujat mun mielestä tähän kauteen. Millaista tulla Helsinkiin katsoa Ilveksen peliä, Ilveksen kotipeliä? No on tää hieno itse asiassa. Mä asun itse Helsingissä, tavallaan niinku kotona vieraissa kotona. Loistava juttu sinällä. Jenni, 2-1 Helsingissä Ilvekseltä just kuokkaa. Mitä mieltä pelistä? Parempi voitti. Alku oli aika hyvin Kupsin hallussa, sitten tapahtui jotain. Puolustaminen heikkoa, samoin hyökkäyspeli heikkoa. No mä koen ainakin, että siellä hyökkäyspäässä ei kyetty tekemään sit niitä viimeisiä ratkaisuja. Syötöt ei mennyt omille. Jäätiin vähän pyöriä sinne pikkunättiä, joka ei sit tuottanut lopputulosta. Ja jos miettii tälleen, niin 1-1 Honkaa vastaan ja tänään kuokkaa. Mitä pitää tapahtua, että Kups on vielä sitten tuolla kärkikarkeloissa kauden aikana? No jaa, onneksi en ole valmentaja, niin ei tarvitse itse miettiä sellaisia, mutta kehitettävä just ehkä niitä viimeisiä ratkaisuja. Ehkä sitä uskallusta, mun mielestä sama homma on ollut aiemmillakin kausilla nähtävissä Kupsin pelissä, että ne vikat ratkaisut on ehkä välillä vähän heikkoja. Mitä mieltä sä oot tästä pelistä? Me puolustettiin hyvin ja me tehtiin ne tarvittavat 2 maalia. Tää meni just niin kuin mä odotin, että Kupsi hallitsi, mutta me tehtiin ne maalit. Ja tää on maalintekokilpailu. Se on aivan totta. Millaisia asioita sä oot nähnyt, niin kun, että Ilves voisi vielä kehittää tässä tulevissa peleissä? Hyökkäysvoimaa. Me tarvittais pelimiehiä hyökkäyspäähän. Olisiko sulla millainen pelimies sinne pitäisi saada? Taitava. Mä katsoin peliä, niin mun mielestä näyttää siltä, että just ne mistä puhuit, eli se keskikenttäpohja. Saksman ei riitä. Sehän se valitettavasti, siis sanotaan ehkä vähän sinne päin. Ja kyllä mun mielestä suuri ongelma tällä hetkellä on kuitenkin toi, niin kuin sanotaan, toppariparilla. Ja topparipari on niin kuin, ei ole ihan samoilla aaltopituuksilla ja se heijastuu koko tuohon puolustuspelaamiseen. Ja jotenkin tuntuu myös tällä hetkellä Käreissä on myöskin aika iso ongelma. Joo, mä mietin kans Koulibalya, oli vähän puheet, oli vähän sekavia tänään ja siitä olisi voinut tulla pari maalia lisääkin omaan reppuun. Näinhän se on, en mä nyt oikein tiedä. Tää on semmonen vähän samanlainen matsi hyvinkin paljon kuin mitä oli kauden Vasonkaa vastaan, että dominoidaan aika pitkälti ensimmäinen puoli tuntia peliä. No nyt päästiin jopa johtoonkin, mutta sitten se pelaaminen vaan loppui ja toinen puoliaika oli taas niinku aikamoista kuraa. Että kyllähän niinku tossa nyt oli niinku hyviä niinku merkkejä ollut kauden alussa nähtäville, mutta kun tällä hetkellä rupeaa oikeasti itsekin vähän huolestumaan silleen, että kovin odotuksin lähdetään sarjaan ja niinku joukkojen pitäisi sinällään olla parempi kuin mitä esimerkiksi viime vuonna, mikä päättyi hopeeseen, mutta ei se nyt ollut sinne päinkään taas tänään, että siellä niinku yksinkertaisesti Kärestä pitäisi löytää maalintekovoimaa, mutta sitä ei tällä hetkellä ole ja sanotaan kärkipelaaja tällä hetkellä tarpeeksi, se on uhka yksinkertaisesti. Kyllä, joo, toinen asia mikä mulle ei tietysti kans mieleen, niin Rasse Karjalainen teki yhä rysää. Mies on saanut vielä muuten, hei, Rasse terveisiä, jätkä on saanut vähän lihaa luiden ympärille, se on hyvä juttu. Sitten kun tulee tähän ikään, niin sitä lihaa on vähän liikaa, mutta siihen on vielä nuorella miehellä aikaa. Hei, ensi peli, millaisia odotuksia, mitä asioita pitäisi oikeasti tapahtua, että tulee voittoa ja Kupsi on sitten taas voittajatiellä?
kyllähän toi jotenkin pitää toi puolustus saada. Niin kuin, en mä sano, että se niin kuin, on puolustus organisoitu huonosti, vaan mun mielestä tällä hetkellä toppari pari ei vaan niin kuin, yksinkertaisesti ole samalla aaltopituudella. Puolustuksessa tulee liikaa epäselvyyksiä. Tänäkin kaksi maalia meni mun mielestä aika pitkälti puolustuksen piikkiin. Toki toinen maali lähti keskentä pallon menetyksestä, mutta kuitenkin. Ja kyllähän tuonne niin kuin, kärkeen meidän pitää saada tehoja. Että se on taas semmoinen niin kuin, asia, että Ropso hyvässä vedossa tulee seuraavaksi vastaan, sitten on klubi taas täällä. Että kyllä tässä nyt on aika ikäviä matseja edes. Pitää vielä kysyä, Egyptin ihme, mitä ajatuksia? Mun mielestä pelasi ihan hyvin. Kyllä sitä näki oikeastaan heti ensimmäisestä kosketuksesta lähtien, että on niin kuin ammattimies kyseessä. Ja mun mielestä siis siinä on ihan valtava mahdollisuus Kupsilla, mutta mitä mä itse pelkään, niin on se, että sitä ei onnistuta hyödyntämään tarpeeksi. Että kyllähän tuossa niin nähtiin toisellakin puolella, kun oltiin takaosemassa, niin mies pisti aivan maagisia palloja, semmoisia 50-metrisiä puolenvaihtoja, jotka napsahtaa jalkoihin. Että kun toi mies nyt onnistui jotenkin hyödyntämään tarpeeksi, niin kyllähän sitä näkisi tänään, että onhan se ihan fantastinen pelimies. Kyllä. No ei mitään. Toppari parille vaan korvanapit ja sitten jo pelihomma jatkuu. Hei, kiitos. Me taas palataan.